Eräänä päivänä Musti oli kyläilemässä lampaiden luona. Pääkääpirkko oli tarjonnut maukkaan ruuan ja aterian jälkeen Musti ja Päkäpekka ryhtyivät pelaamaan pelikorteilla. Pelataankos Päkäpekka tikkiä vai Maijaa? Sinä saat valita. Ei mitään tikkiä eikä Maijaa. Pelataan Musta-Pekka-korteilla. Se on kiva peli. Sopiiko Musti? Mustaa Pekkaa. Musti hyväksyi Päkäpekan ehdotuksen ja kun kaverukset olivat aloittamassa pelin, tuli Kimmo Karitsa pöydän luo. Isä Päkäpekka, saammeko me Kaisan kanssa lähteä metsään hiihtämään? Saammeko? Ulkona on kaunis talvisää. Päkäpekka puristeli päätään. Ei. Metsään eivät pikkukaritsat saa mennä kahdestaan. Te olette helppo saalis metsän ilkeille pedoille. Onko selvä? Jos haluatte hiihtää, niin piha saa riittää hiihtopaikaksi. Kimmo ei pitänyt isän kiellosta ja piha tuntui aivan liian tylsältä hiihtopaikalta. Kuule isä, saammeko me mennä Kaisan kanssa Pulkkamäkeen, Jouko, metsän reunaan? Ei siellä ole petoja, Jouko isä. Päkäpekan kortinpeluuta häiritsi Kimmo Karitsan anelut. Kuulepas nyt Kimmo, Pulkkamäkeenkään ei ole asiaa karitsoilla ilman vanhempien valvontaa. Ja nyt minä pelaan Mustin kanssa pelikorttia, joten en ehdi mukanne, en. Menkää pihaan ja rakentakaa vaikkapa lumiukko. Sillä tavalla aikanne kuluu rattoisasti. No niin, nyt haluamme pelirauhan. Husus. Kimmo Karitsa oli aivan allapäin ja se pyysi Kaisaa mukaansa ulos. Ulkona Kimmo ja Kaisa istuutuivat talon portaille kyllästyneen näköisinä. Isä on ihan tylsä. Isä höpöttää aina metsän pedoista ja estää meiltä kaikki kivat harrastukset. Ei niitä petoja joka paikassa ole. Ei varmana ole. Kaisa oli samaa mieltä ja hetken murjotuksen jälkeen Kimmo pomppasi ylös portailta. Kuule Kaisa, nyt minä keksin mitä tehdään. Mennään Metsälammen jäälle luistelemaan. Jouko, siellä ei varmasti ole petoja. Eiväthän pedot käy luistelemassa. Jäällä voimme myös nähdä joka puolelle, niin ettei meitä pääse kukaan yllättämään. Jouko Kaisa, lähdetään Metsälammelle luistelemaan. Kaisa Karitsakin innostui luistelusta, mutta sanoi. Ei isä varmasti päästä meitä luistelemaankaan. Luulee petojen väijyvän lammen jäälläkin. Kimmo katsoi tiukasti Kaisaa. Mepäs emme kysy lupaa isältä. Pelatkoon vaan korttia Mustikoiran kanssa. Hiivitään eteiseen ja otetaan luistimet olalle. Palattuamme takaisin, laitamme luistimet äänettömästi kaappiin. Silloin isä ei tiedä, että olemme käyneet luistelemassa. Jouko! Kaisa hyväksyi Kimmon suunnitelman ja pian karitsat hiipivät äänettömästi eteiseen. Ottivat luistimet ja poistuivat ulos. Karitsat juoksivat pihasta metsäpolulle, joka johti Metsälammelle. Kimmo oli riemuissaan. Juhu, juostaan Kaisa kilpaa. Voittaja on se, joka ensin kiitää luistimet jalassa Metsälammen jäällä. Jipii. Lampaiden talossa Musti ja Päkäpekka pelasivat edelleen Musta-Pekka-korteilla ja Päkäpirkko touhusi keittiössä. Nam, kylläpäs täällä tuoksuu hyvältä. Mitäs sinä Päkäpirkko oikein valmistat siellä keittiössä? Päkäpirkko vastasi Mustille. Minä valmistan mustikkakiisseliä. Ja kun se on valmista, te saatte lopettaa korttipelin. Syömme kaikki yhdessä jälkiruuaksi kiisseliä. Päkäpekka oli hävinnyt Mustille jo 2 peliä ja se ilmoitti. Toivottavasti mustikkakiisseli on pian valmista, jotta voimme lopettaa tämän pelin. Musti pelaa kuin parempikin korttihuijari. Tämä on tylsää. Pelkkiä häviöitä minulle. Sot, Päkäpekka. En minä mikään korttihuijari ole. Tänään vain tuntuu olevan minulla onnenpäivä, kun aina saan hyvät kortit. Sillä aikaa olivat Kimmo ja Kaisa saapuneet Metsälammelle ja luistimet laitettiin pikaisesti jalkaan. Kaisa ehätti ensin jäälle ja huusi riemuissaan. Minä ehdin ensin jäälle, minä voitin, jippu. Pian Kimmo ja Kaisa kiitivät ympäri lampea innoissaan. Oi salta Kaisa, tässä näet Kimmon kiemurat, juu. Hupsis, nyt vuorossa on Kaisan kaarot ja kuviot, juu. Lammen pintaa kiitää, Kimmo Karitsa liitää, tätä, tässä hyppy, kaksoissalkko, sitten pirueetit. Niin innoissaan olivat Kimmo ja Kaisa, etteivät ajatelleet, kuinka kovaa meteliä pitivät. Pienten luistelijoiden ääni kaikui pitkälle metsään, jossa eräs metsän asukeista höristeli korviaan. Se oli Kettu Repolainen. Mitä minun karvaiset korvani kuulevatkaan? Metsälammelta kaikaa iloinen lammaspienokaisten ääni. Onkohan tänään minun onnenpäiväni? Toivottavasti. Olenkin syönyt jo monta viikkoa pelkkiä säilykkeitä, papuja, kasviksia, hernerokkaa, yök. Nyt maistuisi karitsakääryleet herkkujen herkulta. Käympä vilkaisemassa, mitä lammella on tekeillä.
Kettu ryntäsi metsälammelle ja hiipi puiden suojassa mahdollisimman lähelle rantaa. Ketun silmät laajenivat, kun se näki Kimmon ja Kaisan luistelemassa. Kautta tuuhean häntäni. Kaksi sopivaa grillikaritsaa luistelee keskellä metsää lammen jäällä ja ilman suojelijoita. Tämä on päivistä parhain. Kohta grilliherkut luistelevat syliini. Kettu juoksi nopeasti kotikololleen ja haki sisältä pahvitaulun, johon kirjoitti tussilla lauseen. Metsälän mummo tarjoaa rannalla ilmaiseksi kuumaa mehua luistelijoille. Sitten kettu kiinnitti taulun puukeppiin ja palasi nopeasti takaisin lammelle. Kun on tarpeeksi ovela, ei tarvi osata luistella. Pyydystääkseen pienet karitsat jäältä. Kohta ne ryntäävät itse minun syliini. Kettu seurasi karitsojen liikkeitä ja kun pienokaiset olivat lammen vastakkaisella reunalla, he kipaisi kettu jäälle ja asetti taulun pystyyn niin, että karitsat varmasti näkisivät sen. Sitten kettu pujahti takaisin puuntaa piiloon. Hetken luistelun jälkeen Kimmo havaitsikin jäällä olleen taulun. Katso, Kaisa, katso, tuolla on joku taulu. Käydään katsomassa, mitä siinä lukee. Ties vaikka siinä varoitettaisiin heikoista jäistä. Tule, Kaisa, mennään. Kimmo ja Kaisa luistelivat taulun luo ja Kimmo luki Kaisalle. Metsälän mummo tarjoaa rannalla ilmaiseksi kuumaa mehua luistelijoille. Jipii, kyllä nyt jo mehu maistuukin. Kiva, että kiltti metsälän mummo huolehtii luistelijoista. Etsitään mummon mehupaikka. Kimmo ja Kaisa luistelivat rantaan ja silloin puun takaa syöksyi kettu Repolainen, joka kaappasi pelosta jäykistyneet karitsat kainaloonsa. Pikku palleroiset, tervetuloa ketun ruokalistalle, tervetuloa. Haluatteko valita päällenne sienikastikkeen, vai kenties oikein kermakastikkeen? Teitä varmaan jo paleltaakin kovasti. Ei hätää, ei hätää. Kiltti kettu vähän lämmittää teitä grillissä. Suorastaan kuumentaa. Karitsat tärisivät pelosta ja yrittivät vapautua puhumalla. Voi kiltti kettu, älkää syökö meitä. Meistä tulee isona hyviä luistelijoita ja voitamme varmaan olympiakisat. Sitten saamme paljon rahaa ja annamme kaikki sinulle kettu. Ajattele kettu, sinusta tulee sitten rikas. Suostutko, vapauta meidät. Kettu vaan jatkoi matkaa kohti kotikoloaan. Jos minä jäisin odottelemaan teidän olympiavoittoanne, niin minulle tulisi siinä ajassa papupöhö. Oikea papupöhö. Parempi popsia karitsat heti. Olympiavoitto varmaan maistuukin pahalle. Samaan aikaan, kun kettu kiikutti karitsoja kotikololleen, päättyi Mustin ja Päkäpekan kortinpeluu Päkäpirkon huutoon. Musti ja Päkäpekka, mustikkakiisseli on valmiina. Käy sinä, Päkäpekka, hakemassa pikkukaritsat pihalta. Musti voi käydä jo pöytään. Musti istuutui keittiön pöydän ääreen ja Päkäpekka asteli portaille. Kimmo, Kimmo ja Kaisa, pikkukaritsat. Äiti Päkäpirkko on valmistanut mustikkakiisseliä, teidän herkkuanne. Tulkaa heti sisällä syömään. Päkäpekka odotti hetken, mutta karitsoja ei näkynyt. Missähän ne pikkuvintiot piileksivät? Talon takana tietysti piilosilla. Päkäpekka laittoi kengät jalkaansa ja kiersi talon, mutta karitsoja ei ollut talon takana. Ei edes jälkiä näkynyt lumessa. Silloin Päkäpekka säikähti ja juoksi sisälle taloon. Voi kauhistusten kauhistus. Kimmoa ja Kaisaa ei näy missään. Ovatkohan pikkuvintiot lähteneet ilman lupaa hiihtämään metsään? Kauhea, kauhea! Myös Päkäpirkko säikähti ja voivotteli. Voi, voi, voi. Näinkö päättyy kiva päivä? Pikkukaritsojani tuhoon. Mikset sinä, Päkäpekka, lähtenyt karitsojen mukana hiihtämään? Pelasit vaan korttia, vaikka pikkukullan nuput pyysivät hiihtämään. Karitsat ovat mennyttä lammasta. Musti nousi ylös tuolista. Rauhoittukaa, hyvät ystävät. Itku ja huuto ei auta karitsoja. Selvitetään rauhallisesti, mitä on tapahtunut. Katsotaan, onko karitsojen sukset poissa. Musti ja Päkäpekka juoksivat eteisen kaapille Päkäpirkko perässään. Mitä ihmettä? Täällähän on karitsojan sukset. Eivätkä pikkuiset ole pulkkamäessäkään. Ei, ei, koska pulkka on paikallaan. Kummallista. Mihinkä Kimmo ja Kaisa ovat voineet mennä? Päkäpirkkokin yritti kurkistella kaappiin Mustin ja Päkäpekan välistä, ja yhtäkkiä se huomasi. Luistimet, luistimet, pikkukaritsojen luistimet puuttuvat kaapista, näettekö? Silloin Päkäpekalle välähti. Metsälampi, metsälammella me käymme aina luistelemassa.
Pikku vintiöt lähtivät tietysti salaa metsälammelle. Mennään Musti heti perään. Tuletko avukseni? Tuletko mukaani? Juu, totta kai minä tulen mukaasi. Lähdetään Päkä-Pekka heti matkaan. Musti ja Päkä-Pekka pukivat ulkoiluvaatteet ylleen ja kipittivät polkua kohti metsälampea. Lammella ei näkynyt ketään, mutta Musti näki jäällä luistimien jättämiä jälkiä. Näetkös Päkä-Pekka, täällä on luisteltu, mutta karitsoja ei näy missään. Kotiin eivät ole lähteneet, koska eivät tulleet meitä polulla vastaan. Hei, tuolla on joku taulu, mennäänpäs katsomaan, mikä se on. Musti ja Päkä-Pekka lukivat taulusta kirjoituksen. Vai jakaa täällä Metsälän mummo ilmaiseksi kuumaa mehua luistelijoille. Minä en ole ikinä kuullut Metsälän mummosta. Oletko sinä, Päkä-Pekka? En ole koskaan. Ja katso, Musti, rantalumessa on jälkiä, ihan kuin ketun jäljet. Musti tutki lumessa olleita jälkiä ja sanoi. Tämä on selvä tapaus. Kettu on houkutellut karitsat rantaan ja napannut ne mukaansa. Metsään menee vain ketun jäljet ja luistimien jäljet loppuvat rantalumeen. Nyt on toimittava nopeasti, jotta ehdimme pelastaa karitsat. Päkä-Pekka oli kauhuissaan. Miten me pystymme auttamaan karitsat vapauteen? Minä olen niin kauhuissani, etten keksi mitään konstia. Musti rauhoitteli Päkä-Pekkaa. Nyt ei ole aikaa pillitykseen, Päkä-Pekka, vaan kuuntele, mitä olen keksinyt. Oivan pelastusoperaation. Musti selitti suunnitelmansa Päkä-Pekalle ja niin alkoi toiminta. Kaverukset juoksivat nopeasti Mustin kopille, jossa Musti kaivoi vaatearkusta esiin naamiaispuvun. Se oli majava puku, jota Musti oli joskus käyttänyt eläinten naamiaisissa. Musti puki majavapuvun ylleen ja Päkä-Pekka veti selässä olleen vetoketjun kiinni. Oi Musti, nyt sinä olet kuin ihan oikea majava, oikea Musti majava. Vitsit vähemmälle, Päkä-Pekka, ja nopeasti karitsoja vapauttamaan. Muista nyt oma tehtäväsi. Kaiken on sujuttava niin kuin suunnittelin, tai muuten karitsat ovat mennyttä. Ota luistimeni mukaasi. Kaverukset säntäsivät takaisin metsään, ja Päkä-Pekka juoksi lammelle luistimet olalla. Musti puolestaan majava puku yllään ketun kololle. Kettu oli laittanut tulen uuniin, ja se odotti uunin lämpeämistä vesikielellä. Kohta uuni on valmis, ja nyt pikkukaritsat, minä riisun teiltä luistimet jalasta, sillä en ole tottunut syömään uunilammasta, jolla on luistimet jalassa. Kimmo ja Kaisa olivat kauhusta kalpeita, kun ovelta yhtäkkiä kuului koputus. Kuka uskaltaa häiritä ruoan valmistustani? Tullaan, mokoma häirikkö. Kettu raotti ovea varovasti ja näki oven takana majavan. Mitä asiaa sinulla, lättähäntä, on minulle? Kerro pian, jotta pääsen poistamaan ruoastani luistimet. Musti majavan puvussaan vastasi. Tulin pyytämään apua sinulta, Kettu. Minä asun Metsälammen rannalla ja kotirauhani on kadonnut. Päivällä kaksi lampaan karitsaa luisteli meteliä pitäen niin, että päiväuneni häiriintyi. Minä olen iloinen, kun pyydystit ne metelöitsijät. Mutta nyt lammella luistelee pullukkainen iso lammas, joka laulaa hoilottaa niin, että metsä kaikaa. Voisitko hakea sen pullukan ruokapöytääsi? Olisin kiitollinen sinulle, Kettu. Saisin kotirauhan. Kettu nuolaisi huuliaan, kuultuaan isosta pullukkalampaasta. Vai häiritsee pullukkalammas? Sinua, majava hyvä. Autanhan minä sinua. Samalla ruokavarastoni täyttyy moneksi päiväksi. Päkä-Pekka oli keskellä metsälampea, luistimet jalassa ja lauloi kovaan ääneen, niin kuin Musti oli pyytänyt, jotta Kettu kuulisi. Tra-la-la-la-la. Kierrän ja karran ympäri jäätä, yhtäinen pelkää pakkassäätä. Tyttytyttytytytyty, kierrän ja karran, jäällä mä hyörin, hienoja ympyröitä luistimilla pyörin. Tyttytytytyty. Kettu kuuli Päkä-Pekan laulun ja ryntäsi täyttä vauhtia metsälammelle. Toivottavasti se pullukka ei luistele liian kovaa. Saattaa vielä laihtua, se ei ole paistille hyväksi. Kun Kettu häipyi näkyvistä, astui Musti ketun koloon ja riisui majavapuvun yltään. Karitsat huusivat riemuissaan. Eläköön Musti, pelastajamme, kunnon koira! Musti työnsi majavapuvun ketun uuniin.
Jätetään majava puku ketun ruuaksi. Saattaa olla aika sitkeä pureskeltavaa ketulle. No, kettu ilkimys on sen ansainnut. Ja nyt luistimet pois jaloista ja juoksette nopeasti kotiin. Minä menen auttamaan Päkäpekkaa. Karitsat juoksivat kotiin, minkä jaloistaan pääsivät, ja Musti meni metsälammelle, jossa Päkäpekka istui keskellä lampea luistimet jalassa. Apua, auttakaa. Nyrjäytin nilkkani. En pysty liikahtamaan mihinkään. Auttakaa, olen liikuntakyvytön. Kettu tuli lammelle ja kuuli Päkäpekan huudon. Helppo saalis, helppo saalis. Lammas istuu avuttomana keskellä lampea. Sen verran minä pysyn pystyssä liukkaalla jäällä, että saan haetuksi palleron. Kettu kulki varovasti liukkaalla jäällä ja se lähestyi hiljaa Päkäpekkaa. Päivää, päivää, pullukka lammas. Auttajasi tulee. Autan sinut suoraan uuniin, karitsojen seuraksi. Kun kettu oli aivan lähellä Päkäpekkaa, hämmästyi se täydellisesti. Päkäpekka nousi ylös jäältä ja lähti luistelemaan reippaasti kohti rantaa. Ha-ha-ha-ha-ha, tyhmä kettu, sinua on taas huiputettu. Jalkani on ihan terve ja rannalla odottaa minua mustikoira, joka oli pukeutunut majavaksi ja on jo vapauttanut minun pikkukaritsani. Ja nyt minä kiidän Mustin kanssa kotiin. Yritä sinä pysyä liukkaalla jäällä pystyssä ilman luistimia, mokoma ilkimys. Kotikolollasi sinua odottaa uunipuku, oikein maukas ateria, uunissa käristettyä kangasta. Niin sai kettu Repolainen jälleen kerran todeta Mustin itseään ovelammaksi. Sen pituinen se.